Mistä nouseva höyry saavuttaa kasvosi. Vesi kihahtaa kielellesi, kumarrut kohti kuppia, mutta maltat vielä mielesi, koska 3, 2, 1, bling! Mikroaaltouunista ilmestyy eteesi tuoreet, mahtavat, mehevät pullat. Mikä tuoksu! Onko ne niitä, joissa on vaniljaa sisällä? On, niitähän ne on niitä. Saako johtaa? Ota, että minäkin saa. Oi, onpa hyvää. Kiitos, Ulla. Kiva, kun soitit. Mä en olekaan pitkään aikaa syönyt roskaruokaa. Mitäs sun kundikaveris? Mikä sen nimi muuten on? Romeo. Olisiko Romeo halunnut lähteä messiin? Ois se varmaan. Se joutui taas hoitaa sen sairasta faijaa. Faijaansa? Mikä sitä vaivaa? Se on kai vähän niinku juoppua. Romeo hoitaa sitä tosi tunnollisesti. Kyllähän se kuuluukin. Kyse on kuitenkin omasta perheenjäsenestä. Niin totta kai. Romeo on pari kertaa vienyt mut katolle kattele tähtiä. Vaikka ei me loppujen lopuksi olla hirveästi niitä tähtiä nähtykään. Mä oon kyllä tosi rakastunut. Sori. Kyllä säkin vielä löydät jonkun yhtä mielettömän tyypin. Noniin. Nyt olisi lakisääteisen ulkoilun paikka. Ei ehdi. No hei, pieni happihyppely, niin aivotkin toimii taas paremmin. Mulla on tämän päivän urakasta vielä puolet lukematta. Tuntuu, että aika kuluu jotenkin nopeammin kuin ennen. Ootko sä stressaantunut? No kai nyt. Tää on ihan hirveetä. No hei, anna mä hieron sun hartioita. Se rentouttaa. Ai! Nää on ihan jumissa. Sun pitäis välillä venytellä. Juttelin tänään muuten Peten kanssa kahvilassa. Mitäs se? Ei mitään erikoista. Oli vaan mukava jutella. Oot sä ihastunut siihen? No en. Hyvä. Se nimittäin vaikuttaa aikamoiselta naisten mieheltä. Oli Ossi luona jatko-oleja nimittäin jos jonkunnäköistä sutturaa. Ei se mikään ihme ole. Onhan se kivan näköinen. Ja muutenkin mukava. Haluatko vielä lisää? Kyllä mä tän kärvistely kestää. Anna mennä vaan. Olisin varmaan himas siivoamassa vessaa hammasharjalle, jos olisi tätä saunavuoroa. No, mutta sillähän pääsee mukavasti pieniinkin väleihin. Meillä on Sallan kanssa niin eri käsitys siisteydestä. Nyt se oikein huomaa, kun asutaan kimpassa. Se on tänäänkin punnannut himas tuntikausi. Aivan crazy. Mites Jenni? Jenni ei todellakaan ole mikään siivousyhtäällä. Meidän perheessä se on minä, joka tarttuu imurin varteen. Sitä tekee suhteen alussa kaikenlaista, että tekisi toiseen vaikutuksen. Todellakin. Ja sitten ennen kuin huomaakaan, niin siitä on tullut tapa. Noniin, anna tulla. Havalsit top 3. Nämä on kaikki kauhean kauniita. No, kai niistä nyt joku erottuu. Salla, mä oon edelleen sitä mieltä, että sun pitäisi valita juuri se, mikä on sun mielestä kaunein. No, Metsäkukkia ja Saarenmaan valssi on kauniita ja... No, Akseli ja Elina häävalssi tietty, mutta onko se vähän kulunut? Koko avioliittoinstituutio on vähän kulunut. Sori, mä taidan olla väsyneempi kuin mä luulinkaan. No, mä oon kans ihan poikki. Mun ja Tuomo elämä on suoraan Viivistä ja Wagnerista. Mä asun Sian kanssa. No, siis ihanan sijaa, en mä sillä, siis ei tässä mitään häitä olla perumassa, mutta... Mä en ois ikinä uskonut, kuinka paljon sotkua Tuomo saa aikaiseksi ja nopeasti. Onko se ihan normaalia? Oliko Aaro sellainen? No, Aaro kyllä kätki sotkunsa ihan sisälle. Ulkoisesti se oli hyvin siisti. Salla, hei. Sä oot löytänyt mukavan ja kiltin miehen. Älä nyt pilaa kaikkea nipottamalla kaiken maailman pikkuasioista. Missä oot ollut? Burgerilla. Mitenkäs te pärjäsitte täällä? Sairaan isän kanssa.
Et sä ton parempaa valetta keksinyt. Kerroit sä Annikalle? Missä välissä mä olisin mitään sanonut, kun Annika hehkutti sua niin, etten sano sanaa väliin. Roomeo on niin ihana romanttinen. Se tietää niin paljon tähdistäkin. Selvisi sitten sekin, mihin sä sitä makuupussia silloin tarttit. Hyi helvetti. No, mutta kiitti, et kertonut. Se maksaa sulle. Ei mulla ole rahaa. En mä sitä tarkoita. Sä saat vaan hoitaa tästä lähijuoppoa faijas enemmän kuin ennen. Älä nyt syliin tuu. Sori. Mun syliin saa kyllä tulla. Toivottavasti täällä ei ollut mitään särkyä. Ei, perintökalleudet. Niin, tai siis ei mun. No, tietystihän ne on mun, mutta... Oi, kuka muuttaa ja mihin? Niiranen Pete. Puolakalle. Petestä tulee mun uusi kämppis. Elina Taalasmaa, tervetuloa. Kiitti. Noniin, mennään sitten. Kun nää menis niin paljon helpommin tuolla hissillä. Messa vaan hissillä. Mä ainakin menen portaita. Tarvitteko te apua? No jos kaunis neiti jaksaisi tuoda ne perintökalleudet, niin siitä olisi kyllä suuri apu. Pete varmaan tarjoaa sulle muuttobissen, jos toisenkin. Näin on. Ei tarvi olutta. Mä otan ihan alkuveristelyn kannalta. Otan kaupasta ruisleipää ja luumuja, jos sillä vaikka saataisiin ne vatsat toimimaan. Mitäs täällä on mennyt? Mikä teillä on? Pitäisköhän tästä nyt huolestua? Mun täytyy varmaan soittaa lääkärille, että siis apua. Siis mitä mä teen? Mun vanhemmilla on ihan hirveet. Voisiko tän tulkita niin, että teillä on tainnut olla vähän tylsää? Onko meille se ollut tylsää? Mitä vielä? Ollaan äitis kanssa keitetty mielikuvituskahvit ja matkustettu Honolulusta. Se posti mulle tämmösen ihan kukkaseppeleen kaulaan. Älkää nyt enempää puhuko, mä alan epäillä teidän mielenterveyttä. Ei oo mitään hätää. Tämmösiä me ollaan aina oltu. Taisi olla hyvät löylyt, kun viivyit niin pitkään. Eikö se olisi saanut vai? No, mulla tuli sua vaan vähän ikävä. Ai sun pikku apusiivooja. No älä nyt. Mulla on vaan iski joku maaninen siivousvimma. Niinpä. Mut se meni ohi jo. Anteeksi, jos mä räksytin. Siisteydestä sä et ehkä mitään ymmärrä, mutta lakanoiden välissä sussa ei ole mitään vikaa. Kiitti, hei hei. Anna yksi missä. Sulla on vapaa-ilta ja sä tulet töihin Kaljolle. Joo. Mut on mun sulle asiakin. Liittyykö tähän yksi pienempi ja 2 isompaa naista? Mä oon saanut asiat vähän järjestykseen. Hyvä kuulla. Eli kaikki tietää kaiken. No ei nyt ihan niinkään. Mut kaikki on kyllä paremmin kuin ennen. Se vaan vaatii vähän järjestelyä. Sultkin. Et kai vaan saa aio ottaa lopareita. Ennen. Hyvä. Mä en millään jaksais kouluttaa uutta työntekijää. Mut mun pitäis kyllä vähentää mun työvuoroja. Eikä se järjesty. Kiitti Jenni. Sä et tiedä, kuinka paljon toi auttaa. Sitten palkitaan itsemme. Mä voisin mieluummin ottaa limpparia, kun mä oon edelleen menossa sinne lenkille. Jaa, te oottekin oikein sisustanut täällä. Joo, ei oo ehditty siivoamaan. Eikö sun piti sanoa, että tää tyyli on poikamisten paratiisi? Epäilemättä. Kumpis teistä pojat tykkää mustasta pitsistä? Ilmeisesti molemmat. Nyt mä melkein toivon, että sä nalkuttaisit mun sotkuista useamminkin. No itse asiassa mä en halua. Se on ärsyttävää puuhaa kaikille osapuolille. Sä oot ihana ja viisas nainen, Honeypää. Mut itse asiassa mä tein listan. Mikä tää on?
Siinä on ne asiat, jotka mä haluaisin ottava huomioon täällä kotona. Ne on kaikki tässä, joten nyt niistä ei tarvitse enää puhua. Kodin siisteyssäännöt.